Morjesta päivää ja tervetuloa Videosäkin pariin. Kyseessähän on meillä on tänään 4K Ultra HD-arvostelu ja tämän teille valitsi Videospace-kanavan jäsenet. Eli tämä tuli valittua sitten kolmesta vaihtoehdosta ja tämä sai 52% äänistä. Kiitoksia kaikille äänestäjille. Nyt on aika sitten puhua Stanley Kubrickin Full Metal Jacketista. Ennen kuin aloitetaan, niin muistahan tilata kanava ja painahan sitä liity-nappia, jos haluat tukea kanavan toimintaa ja ryhtyä kanavan sponsoriksi. Lisäksi siellä on siellä kuvaustekstissä tässä YouTube-kuvauskentässä, niin siellä on sitten linkkejä tuohon paitoihin ja muihin oheistuotteihin, jos sitä kautta haluat ehkä osoittaa tukesi, mutta minä arvostan sitä jo, että katsot tämän videon. Hell, I like you. You can come over to my house and fuck my sister. Hyvä, se kun on saatu alta pois, niin nyt aletaan puhumaan sitten täysmetallijaskasta, niin kuin meillä Hervannassa päin sanottiin. Elikäs Full Metal Jacket on Stanley Kubrick-ohjaajan elokuva vuodelta 1987. Tämähän alun perin sen idea, Kubrickin idea oli tehdä sota-elokuva ja Vietnamiin liittyvä elokuva jo niin kuin 70-luvulla, mutta sitten tuli semmoinen pieni elokuva kuin Apocalypse Now, ilmestyskirja nyt, joka sitten muutti Kubrickin suunnitelmaa. Sitten tulee Shining Kubrickin tuotannossa ja tää jäi sitten vähän niinku sellainen leijumaan. Mutta sitten se meni tuotantoon siinä joskus 85 puolessa välissä tai jotain semmoista. Ja sitten siinä välissä kerkes Oliver Stonein Platooni tulee ja tää tuli vuosi sitä myöhemmin About Baltiaralla. Ja Kubrickia kulma vähän vitutti se, että niinku tuli tämmönen toinen elokuva. Siis sama tilanne kävi silloin, kun sieltä tuli toi Doctor Strangelove, niin samaan aikaan oli tulossa toinen ydinpommiaiheinen elokuva, eli toi Failsafe, eli Pommin varjossa, niin Kubrick jotenkin sitten osti tämän elokuvan, pakotti Columbia Picturesin ostaa ja lykkään puolella vuodella sitä ensi iltaa jotenkin, että se ei jäänyt sitten, niin kuin oma Kubrickin elokuva ei jäänyt sen varjoon. Mutta se Pommin varjosta puhutaan nyt Full Metal Jacketista. Eli tämä elokuva sitten kertoo tämmöistä nuorista sotilaista tai nuorista pojista, jotka joutuvat sitten US Military Corpsin palvelukseen, eli joutuvat menee sitten tänne bootcampille, eli heistä koulutetaan tappajia Vietnamiin, sotilaita Vietnamiin. This is my rifle, this is my gun, this is for fighting, this is for fun. Mutta parista hahmosta tulee sitten tämmöisiä keskeisiä henkilöitä täällä varusmiesten keskuudessa, eli Joker, jota esittää Matthew Modine, ja sitten Gomer Pyle, jota esittää Vincent D'Onofrio. Vincent D'Onofrio oli Matthew Modinin kaveri, ja se teki jotain portsarihommia, ja sitten joku kerta se oli Matthew Modine oli tulossa sen baariin bailaan tai jotain semmoista, en mä tiedä oliko se baariin mennessä bailaan, mutta tarina kertoo, että Matthew Modine tapas Vincent D'Onofrio, ja sitten okei, mitä menee, mitä oot tehnyt tässä, ja sitten jotenkin keskustelu meni, että ei vittu, mulla on tämmönen Kubrick-leffa tulossa, että siellä on yksi rooli täyttämättä, että lähde vittu koittaa, jos sä pääset sinne, ja no Vincent D'Onofrio, vittu okei, kokeillaan saatana, ja sitten malauta, mitäs tapahtukaan. Vincent D'Onofrio ensimmäisessä roolissa ja tässä tosiaan hän on kiitellyt monta kertaa sitten urallaan, että niin kuin Stanley Kubrick teki hänen uransa ja tämä rooli teki hänen uransa. Ja kiistatta se on huikea suoritus. Kaikki on tämän elokuvan nähnyt, mutta niin kuin se ensimmäinen 45 minuuttia sijoittuu täysin tänne bootcampille. Ja tämähän on tietysti tämän vähän niin kuin kaksiosainen elokuva, että niin kuin kaksi eri elokuvaa on niin kuin samassa. Mutta sitten tarina siirtyy Vietnamiin sitten, missä on sitten tämä Matthew Modini esittämä Joker on uutistoimittajana siellä, sotakirjeen vaihtaja niin sanotusti. Ja sitten se komennetaan kentälle ja sitten joutuvat väijytykseen ja sitten soditaan ja kaiken näköistä tämmöistä. Eli tämä elokuva ei mielestäni sisällä mitenkään kauhean vahvaa tarinaa. Eikä niinku oikeastaan niinku sellainen mitään kauhean merkittävää draaman kaartakaan missään näistä hahmoista. Ja se on hyvin odotettavaa Stanley Kubrickin elokuvista, koska Stanley Kubrick teki aina tämmösiä niin kuin hyvin omintakeisia elokuvia. Ja tää ei todellakaan ole poikkeus. You are a worthless piece of shit, pile! Get out of my face! Siis mun mielestä tää ei ole Stanley Kubrickin parhaita elokuvia. Ja siis mä sanon sitä esimerkiksi 2001, mikä mulla on tässä, on 2001 ja Shining, niin ne on parempia filmejä
Clockwork Orange on mun mielestä parempi filmi. Mutta toisaalta tässä, kun mä tein muistiinpanoja tätä videoa varten, niin mä rupesin miettimään, että okei, ei tää on niin ihan näin selkeä homma, että niinku, miten vitussa näitä vertaillaan niinku Shiningin ja 2001 kanssa? Ei mitenkään. Ja niinku, että mä oon aikaisemmin antanut 4 tähteitä. Niinku, sitten mä rupesin, kun mä tossa vielä kuuntelin vielä tota dokumenttia, fiilistelin täällä, että ei vittu, ei tää millään ole 4 tähteä. Kyllä tää on saatana son of a bitch 5 tähteä, up the fucking ass. Mun mielestä se alkuosa on tästä helposti se niinku vahvempi osa, se bootcamp-osio. Ja Early Ermi, niinku siis, vaikka se ei ole tehty hauskaksi, mutta siis Early Ermin nämä haukkumiset, mitä mä oon tähänkin videoon ripottelin, niin ne on ihan klassikoita. Ja siis mä aina nauran ihan sikana, niinku siis se on niinku niin kingi. Vaikka siis siinä ei oo, tähän ei varmaan pitäisi nauraa, niinku siis sehän on aivan sairasta, niinku siis tämmöstä niinku järjestelmän väkivaltaa, niinku nuoria miehiä kohtaan, niin kun, että niin kun, se ei ole sinänsä niin konseptina kauhean hauskaa, mutta onhan se, että do you suck dick? Do you suck dick? I bet you can suck a ball through the gardening hole. Do you suck dicks? Sir, no sir! Bullshit, I bet you can suck a golf ball through a garden hole. Oi, oi, oi. Mutta hei, Gomer Pyle, eli Vincent D'Onofrio ensimmäisen roolissaan, mies, joka teki uran tämän elokuvan takia näyttelijänä, hän loistaa niin kun, kans niin kun, erittäin hyvin. Ja hei, siis kaikki muut on hyviä, mutta ei mun mielestä ehkä niin mieleenpainuvia kuin nämä 2 henkilöä tässä, että niin kun, se on se, siihen kummakkihan jää siihen ensimmäiselle puolelle, niin ehkä sen takia se ei tunnu niin vahvalta sitten se toinen puoli kuin tämä ensimmäinen, koska siitä lähtee nämä keskeiset hahmot pois, menee ja tiedä. You will not laugh, you will not cry, you will learn by the numbers. Tässä mulla on 4K Ultra HD. Viime syksynä julkaistu skandinaavinen Ultra HD-saakeli-levy. Ja täällä on tuttuun tapaan Blu-ray ja Ultra HD-levy. Ja mulla on tässä myös Suomi-kansilla varustettu 2007 tai 2008 vuoden ihan ensimmäinen julkaisu tästä leffasta. Kuten huomaatte, täällä on meillä aivan samanlaiset levyt labeliltä. Ja sitten, jos ettei ole vittu tarpeeksi sakelin Full Metal Jacketia, niin jumaan kautta juu, mulla on tää Kubrick Special Boxi, missä on nää Lost Kubrick, ja täällä meillä on erilaisella etiketellä tää, että en nyt vaivautunut katsoa, että onks nää niinku samanlaiset sisällöltään kuin nää Blu-rayt, koska tänään minä en ole puhumassa Blu-ray-levystä, vaan minä keskityn nyt nimenomaan 4K Ultra HD-julkaisu. Meillähän on Warner Brosin hieno presentaatio. Tää on 4K-kuvalla, eli mikä se resoluutio nyt sitten on, eli 2160p Ultra HD-kuvalla. Tää oli HDR10 käsitelty, että toisin kuin esimerkiksi Avaruusseikkailu 2001, mikä mulla on tässä UK Steelbook 4K Ultra HD, tässä oli Dolby Vision, mutta jostain syystä Warner Brothersit ei ole näihin 2 Kubrickiin tehnyt Dolby Visionia. Sen lisäksi tässä on toi DTS HD Master Audio, uusi 5.1 sound mixi. Ja myös niin kun, kuriositeettina tässä on myös alkuperäinen monoääniraita, mikä on hieman epätavallista, mutta mielenkiintoista. Siis mun mielestä mielenkiintoista, että vielä 87 vuonna näinkin iso profiilin filmi, niin oli vaan niin kun monoaudio, että ei ollut edes stereoääniraita. Mutta ihan mielenkiintoista, ne niin kun sisällyttää kuitenkin tämä niin kun tosi perfektionisteja varten sitten nämä alkuperäiset äänirajat. Totta kai tekstitykset löytyy, ja totta kai siis täällä on myös ekstrana on toi Full Metal Jacket Beyond Good and Evil lyhyt dokumentti sekä kommenttiraita, jossa on Adam Baldwin, Vincent D'Onofrio, Early Ermi ja sitten semmonen Critics Screenwriter kautta J. Cox, kyllä kuulit oikein, J. Kullit on tässä Cox, on täällä kommenttiraidalla, eli siis yksi kommenttiraita ja yksi dokumentti, ja luonnollisesti tämä dokumentti on tietysti täällä
Blu-ray-levyllä. Ei sitä ole Warner Brosin äijät vaivautunut pistämään tänne 4K Ultra Blu-ray-levylle. Tämä on Warner Brosin tuotanto, ja kyllä mun mielestä Warner Bros. On tehnyt aika lailla niin kuin heille veti hyvää jälkeä. Koko rosterillaan kyllä niin kun ne on masterun näitä katalogititlejä, ja Full Metal Jacket todellakaan ei ole poikkeus. Verrattuna tähän 2007, siis niin kuin huom, 2007 on tässä copyright tässä levyllä, niin siis tää alkaa olla ja tosi vanha julkaisu, että kyllä huomaa, että siis kuvan masterointi ja kuvan tallennustekniikka on huikeen harppauksen ottanut tässä niin kuin, mitä, 13 vuodessa, kun tää julkaistiin viime vuonna, jotain semmoista. No siis vittu, nämä klipit, mitä mä oon teille näyttänyt, ne on ripattu tosta Blu-ray-levystä, koska mulla ei tällä hetkellä ole fasiliteetteja kaapata 4K Ultra HD-kuvaa valitettavasti. Eikä sitä välttämättä niin kauheasti olisi hyötyäkään, koska se olisi kuitenkin pakattua YouTubessa. Ah! That's a war face! Now let me see your war face! Ah! Tein semmoisen, että mä vertasin näitä kahta versioita. Siis niin kuin nämä klipit, mitä mä teille näytän tässä videossa, niin ne on Blu-raylta ja niin kuin, oikeastaan niin kuin kahteen kohtaan, siis mulla jäi niin kuin jotenkin silmät tuijottaan, siis sitä kohtaa, missä ne juoksee siellä aamulenkillä, tiedätkö, niin kuin siellä laulaa Eskimon pillu on kylmä lauluun. I don't know, but I've been told! Eskimo pussy is mighty cold! The pussy of Eskimo is mighty cold! Se on kuvattu tässä valossa, että siinä on niin kuin iso kontrasti siellä varjoissa. Niin kuin siellä puitten lehdissä, lehtien alla, siellä hämärässä näkyy huikeasti enemmän yksityiskohta. Ja toinen täysin trivia-kohtaus, mutta Matthew Modine siinä, kun se on siellä niin kuin, uutishuonekonferenssissa tällään, kun se hiusraja, kun se on vasten sitä maisemaa, mikä siellä avattu, niin siinä näkyy huikean tarkasti nämä hiukset, eri hiukset siinä, niin ne oli semmoitteet asiat, mikä mulle jäi mieleen. Mutta niinku, let's face it. Tää on aika harmaa filmi. Tämähän on kuvattu Englannissa kokonaan, että siis tää ei todellakaan kuvattu lähelläkään Vietnamia. Eli tätä leffa ei varmaan muuten olisi tehty, jos ei Stanley Kubrickin sattumalta siellä Lontoon siellä lähialueella, se on sitä teollisuusaluetta, mikä sattuu olemaan sitä samaa arkkitehtuuria kuin mitä Vietnamissa yleensä tohon aikaan on. Ja se sattuu olemaan hyllätty. Niin mä veikkaan, että sitä ei olisi tehty ollenkaan tätä leffaa, koska Kubrick ei todellakaan olisi matkustanut varmasti Kaakkois-Aasian kuvaamaan elokuvaa. Hän oli siinä mielessä semmoinen äijä, että hän tykkäsi olla niin kuin lähellä kotia ja vihasi matkustamista. Respect. Ei kamalan värikäs elokuva, ei visuaalisesti mitenkään älyttömän niin kuin, siis semmoinen niin kuin näyttävä, mutta siis tämä ei tarkoita sitä, etteikö taas hyvin kuvattu. Siis tässä on, no siis sanotaan näin, että tämä on erikoinen väite, mutta niin kuin, siis tosi symmetrisiä kuvia. Esimerkiksi, ja mulle tulee aina mieleen, kun puhutaan Stanley Kubrickista, tai puhutaan Full Metal Jacketista, Stanley Kubrickin Full Metal Jacketista, mulle tulee aina mieleen kuvia siitä varuskunnasta. Siellä niistä parakin sitä, miten ne punkatoi, ja siis kuinka ne kuvat on suunniteltu tosi niin kuin symmetrisesti, lähes matemaattisella tarkkuudella. Ja Kubrickin tietää, niin se on varmaan laskenut oikeasti jotain kulmia, että joo, tää kulma tällä ja tällä. Mutta tulee mieleen niin kuin tosi sellainen sleek, siis niin kuin tosi askeettinen, mutta niin kuin sleek ympäristö. Ja kyllä, siis niin kuin Ultra HD tuo helvetisti lisää yksityiskohta, kasvon uurteita, niin kuin sanoin, hiusrajoja, ja siellä niin kuin tiiliseinään niin kuin näkyy pieniä yksityiskohtia, niistä, kun ne hyppii siellä, tiedätkö, siellä harjoitusradalla niissä puupölkyissä, niissä näkyy helvetisti lisää yksityiskohtia. Yksinkertaisesti tämä pieksee aivan menneen tullen siis tämän vanhan masteri. Ja mä en todellakaan osaa sanoa, oliko tämä tässä boksissa oleva, niin oliko se joltain uudemmalta masterilta. Todennäköisesti ei, mutta niin kuin en pistä päätäni pantiksi sitten. Eli kuvanlaadullisesti kyllä tämä on ehdottomasti niin kuin upgradeamisen arvoinen kyllä. Entäs ääni sitten? Eli uusi HD, DTS HD Master Audio 5.1 ääni. Eli en nyt verrannut sitten, miltä, onko tässä mitään eroa sitten tohon Dolby Digital 5.1 ääneen, mikä oli tässä Blu-raylla. Tai en verrannut edes siihen alkuperäiseen monoääneen nyt kauheammin. Mutta niin kuin sen verran mä voin kertoa tästä DTS HD 5.1 miksistä, että on hyvin selkeä ja räjähdykset jytisee oikein, kun sen pitää. Ja onhan tässä niin kuin, siis niin kuin mahtava kohtaus esimerkiksi se, kun ne on siellä väijytyksessä, sitä ammutaan sitä saakelin taloon, niin brrrr, ammutaan ihan reikille. Niin kyllä
kun siellä tulee joka suunnasta tulee hienoa äänimaisemaa kyllä. En tiedä sitten, olisiko Dolby Atmos kuulostanut vielä paremmalta, mutta Warner Bros. Ei niin kuin tuottanut nyt Dolby Atmos ääntä tälle julkaisulle sitten. Se muuten by the way, kun ne ampuu se reikä juustoksi sen rauniorakennuksen, niin kesti aina 3 päivää panostaa uudelleen se talo, että ei ollut siihen aikaan helppo elokuvan teko. Ja sitä toi, kuuntelin muuten ton kommenttiraidan, sitä toi Vincent D'Onofrio sanoo, että niin kuin nykyään tota, niin kuin nämä, suuri osa näistä tehtäisiin niin kuin CGI:nä. Ja se sanoo sitä samaa, että vittu siihen aikaan kyllä niissä kauan meni, mutta siis se näyttää hyvältä ja siis sun on näyttelijänä niin paljon helpompi eläytyä siihen, vaikka se on vähän vaarallista. Sitä kestää helvetisti aikaa, mutta se on silti aitoa. Aitoa on vittu aitoa, eikä mitään satana CGI-paskaa, saatana, niin. Mitä vikaa tässä kuvassa on? Tää on tää ikoninen kuva. Mun mielestä elokuvan pääväittämä, tää dualismi, yin ja yang, se on tässä. Se on tässä symbolissa mukana, siis se on kypärä, se on rauhanmerkki ja sit siinä on näitä luoteja. Born to Kill lukee vieressä. Kansi on dualismi. Se kertoo, okei, tästä tää elokuva kertoo. Mistä tää kertoo, tää kansi? En mä tiedä. Mikä tää kuvio? Mitä toi symboloi? Miksi siinä on tommonen kuva? Miksi se on valkoista tausta? Niinku, mitä vittua? Niinku, mikä vika siinä on? Niinku, siis, ja hei, onko siellä käännettävää kanta? Ei ole. Ei ole Jumalan kautta. Ei saakeli ole sitäkään kyllä. Mä just katselin Yle Areenalta sen dokkarin sitä Leon Vitalista, eli siis tää, mikä oli Kubrickin se avustaja, niin kun aina Barry Lyndonista lähtien, vai oliko se Shiningista lähtien, niin nehän kävi niin kun vittu suurennuslasin kanssa niin kun nää kaikki saatana, joka maan julkaisut, tässä on mulla muuten suomalainen VHS, joka saatana maan julkaisut kävi läpi, ja niin kun luulis, että Leon Vitali on vielä elossa, niin luulis, että se olisi sanonut, että hei, ei teen, älkää pistäkö tämmöistä kantaa. Tääkin on oikeastaan, no joo, tässä on tää dualismin idea on sisällytetty, mutta siis tässä ei oo, no tässä on Born to Kill kans, mutta niinku ei siinä ole mitenkään samanlailla se niinku tuu esiin siitä, että. Joten niinku iso miinus taas jälleen kerran Warner Bossille, että ei teidän, tää on varmaan se sama äijän tekemä, mitä on se uudet Batmanin filmienkin kannet. Vittu, ei tää tarvitse, niinku, hei, teillä on jo valmiiksi näitä vitun grafiikoita, pistäkää niitä vaan niinku oikeesti, vittu. No, siis mä en edelleenkään muuta keksi kuin sen, että niinku, vittu, ne on varmaan sitä mieltä, että okei, ihmiset luulee, että niinku, joo, että ne ei erota, että tää on niinku uusi versio sitten, että nyt pitää keksiä aina uutta kansigrafiikkaa, niin mä luulen, että se on ehkä kyse siitä. Mutta kannesta ei todellakaan plussia. Ja ekstroista, niin tosiaan, että ainoa ekstra, mikä meillä on, niin täsmälleen samat, mitä tässä Blu-rayssä, että siinä on kommenttiraitaa ja sitten siinä on sitä dokumenttia, mikä oli jo varmaan DVD:llä mukana se dokumentti. Ei siinä mitään, siis se on oikein hyvä kommenttiraita, on informatiivinen kommenttiraita ja myös niin kuin hyvä se dokumenttikin kyllä, että siis 30 minuuttia. Tiukkaa asiaa Kubrickista ja elokuvan tekemisestä. Hassuja juttuja esimerkiksi Early Ermi sanoo, että olivat sitten Kubrickin kanssa, jostain syystä se oli mukana, oli katsomassa niitä kuvauspaikkoja. Kubrick ajoi autolla ja joo, tonne pistetään, näin sotilaat tulee tuolta. Ja sitten hei, mitä vittua, niin kuin Stanley ajaa tosi hiljaa ja ajaa suoraan ojaan. Auto kaatuu kyljelleen ja Kubrick ei niin kuin yhtään niin kuin huomaakaan, se avaa vaan oven. No okei, mitä te siellä teette, niin tulkaa tänne nyt, tulkaa pois sieltä autosta. Niin, tuolta ne sotilaat tulee. Se ei niin kuin meistä kiinnostanut, että se ajoi ojaa ja auto meni kumoon. Ja sit kans Adam Balfini sanoo, että niinku, vittu, että joo, että Kubrick otti aika monia otoksia siinä, että niinku, ja kerran sillä meni keitti hermo sitten Adam Balfini ja sanoi, että oh my god, what does this guy want? What does he want? Niinku, ja tällaista, kaikki, niinku, se tuli just oikealla äänellä, että kaikki kuuli, että ei vittu, tää äijä vittuilee Stanley Kubrickille, että nyt lähtee henki tuolta pojalta kyllä, mutta sitten Stanley Kubrick oli siellä kameran takana ja vilkas sieltä, että niinku, okei. Okay. How about some better acting, että semmoinen Kubrick oli. Sehän ei antanut ikinä mitään neuvoja, tiedätkö, näyttelijä. Tai hyvin vähän, hyvin harvoin. Se oikeastaan vaan sanoi, että joko vähemmän tai enemmän, nopeampaa tai hitaammin, mutta niin kuin, that's it. Että niin kuin,
se, mitä Kubrick niin kuin ajatteli, että okei, hänet on kästätty, tämän, tai siis tämä näyttelijä on kästätty tähän elokuvaan esittää, sen pitäisi tietää se rooli, että ei se ole niin kuin Kubrickin asia niin kuin ohjata tuota näyttelijää, että niin kuin näyttelijä tekee näyttelijähommaa ja Kubrick tekee ohjaushommaa, eli miten kuva on sommiteltu ja semmoista, mutta niin kuin, hän oli omanlaisensa ohjaaja ja sillä hyvä sitten. Mitään uusia ekstroja ei ole, eikä ekstroja olisi vaivauduttu pistämään tänne 4K-levylle. Ja niin kuin turha väittää, että etteikö siinä ole tilaa, koska Back to the Future-levyillä nämä oli hirveä määrä ekstroja saatu mahdotettua siihen samalla 4K Ultra HD-levylle. Tää on niinku tosi bare bones sinänsä. Mutta hei, siis jos sulla on oikeet laitteistot, eli sulla on 4K Ultra HD televisio tai videotykki, tai jos mielellään olisi OLED, niinku että sä saat parhaan kontrastin sieltä irti, ja mielellään se on hyvän kokoinen vähintään 60 tuumaa, 65 tuumaa, niin kyllä mä sanoisin, että niinku tämä kannattaa päivittää kyllä tähän uuteen versioon. On tää sen verta hyvää restaurointin jälkeen tehty kyllä, ja täysin virheetön julkaisu siinä mielessä teknisesti, että niinku, vaikka nyt ei Dolby Atmosta eikä Dolby Visionia, niin HDR10 kyllä, ja niinku 4K-resoluutio, niin kyllä se tuo kaivattua lisätippuria tähän niin kuin aikansa eläneeseen Blu-ray-levyyn sitten. Eli leffana 5 tähteä, julkaisuna 4 tähteä, että niin kuin, sentään oli ekstroja, että se on ihan hyvä kyllä. Siinä oli Full Metal Jacketia, täysmetallijaskaa, kuten hervannassa sanotaan. Mitä sinä olet mieltä täysmetallijaskasta? Mitä sieltä sinä olet mieltä täysmetallijaskan Ultra HD-julkaisusta? Oletko sinä hommaamassa? Kannattaako sitä sun mielestä hommata vai mitä? Joo, yritän pistää tuohon alas linkin, että sitäkin kautta voi supportata tätä channelia, että jos sen linkin kautta tilaa, pistää filmin tilaukseen. Mulla valitettavasti vaan on affiliatesit on tuolla saatanan päämajassa, eli Amazonissa, että mun tietääkseni mikään kotimainen levy filmikauppa ei tarjoa tämmöistä affiliate-linkkiä sitten, että mä joudun olen pahan palvelija, mutta suokaa se meikäläiselle anteeksi, olen pieni YouTube-kanava ja on tehtävä tämmöisiä asioita, että saa taas tilata lisää vähän näitä filmejä teidän iloksenne arvosteltavaksi, oi oi. Ja sitten hei, nythän on tulossa Kubrickia lisää Ultra HD:lle, ja se on vittu Clockwork Orange. Mielestäni Kubrickin yksi kingifilmeistä, että aivan varmasti se tullaan käsittelemään tällä kanavalla. Sekin julkaisu, kunhan minä tahmaisiini näppeihini sen saan, joten yeah! Pistä kanava tilaukseen ja pistä tuota kommentteja, jos tuli jotain mieleen. Ja näillä puheilla sitten minä kiitän sinua katselusta ja toivotan sinua oikein hyvää päivän jatkoa tai hyvää yötä tai huomenta. Ihan mitä vaan. This is the life of a VHS man.